Morjesta. Joo. Täällä tätä ryskätään vielä tätä pientä ensiharvennusta nurin. Joo, ei oikein... Ei oikein tota... videoteko on luonnistunut tällä viikolla, niin... Nytkin on jo perjantai ja en ole vielä saanut yhtään videoa tälle viikolle kuvattua. Katsotaan, onnistuko se äänittely. On vähän pientä epäonnea tuossa kuvauksen kanssa. Milloin on mikki unohtunut kiinni ja milloin on kamera kääntynyt päin hemmettiä. Ja sitten on vähän puheluakin tullut tuossa noin ja keskeyttänyt mukavasti. Jos sieltä kohta alan mennä purkki, niin pitää nostaa kädet pystyyn tältä viikolta ja todeta, että ei onnistu. Aika pientä mehtää on nyt tällä kohdalla tässä näin tää harvennus, tai ensi harvennus siis. Tällaista aika oksasta kuusta vielä. Onneksi nyt sentään jo valosaa. Näkee vähän paremmin tehdä tätä näin, kun pimeessä ei näkisi varmaan mitään tosta noin. Sieltä tuon männy ja... Otetaan vaikka tuo kuusi tosta. Mitä tehdä sen tuolta metästä päin tänne? Tuntuuko siellä yksi tommonen pieni taimi meinaa tulla väliin? Tänä aamunakin satoi vettä tossa ja tuulikin aika paljon. Yksi päivä vähän se tuuli tosi paljonkin. Siellä oli vissiin, jos se tulee vähän myrskyäkin olevinnaa tai niitä lukemia luvannut tuulta, mutta ei täällä nyt tainnut ihan myrskyä olla missään. Että ei onneksi tänne asti tullut. On tää syksyn synkkyys nyt taas kohta pahimmillaan. Ja tossa täytyy sanoa, että aamulla vähän kehtuttaa lähteä, kun vettä sataa ja on pimeetä, mutta mikäs mukavahan se on sitten, kun aloittaa hommat, niin eihän siinä mitään, jos ei tarvi remonttia ruveta tekemään, niin saan kai istua tällä lämmässä koneessa kummiskin. Sen puoleen ole paha. Mistäs kohdalta tästä nyt uraa tehdään? Tuosta me tehdään se suoraan. Suoraan eteenpäin niin sanotusti. Tästä otetaan tää isompi kyllä. Niin lähekkäin tästä tuosta kanssa. Välillä on ollut tässä kuusikossa lahoja aika paljon taas.
tuossa oli äsken koneen takana semmonen pieni rinteen laita, niin siinä oli ihan järjestää kuusi lahoja. Tässä näyttää olevan jo terveitä kiinni. Ajokonekin hyökkäsi tänne samalle savotalle. Tuli taas tuo 15-10 ajamaan tuohon perään näitä ensharvennuksia. Ja ihmettelin, että ne ajattaa tuolla isommalla koneella näitä ensharvennuksia. No ei niillä nyt oikeastaan väliä, kyllähän nämä urat on nyt tehtävä sen kokoiseksi. Pääsee 15-10 tai sitten Ponssen Elkillä kummallakin menemään niin sanotusti. Ei aina tiedä kuka siltä tulee ajamaan. Ei ole mitään nimikkokoneita tässä perässä ajamassa. Vähän niin kuin sattunut uralle kyllä. Ainahan sitä mielellään toivoisi, että tulisi se pienempi kone tuohon perään. Miestä on moni toivossa taas. Pienempi motokin täällä pusikossa pyörimässä, mutta tämä moton koko nyt ei ole ongelma näissä ensharvennuksissa. Tahtoo olla, että nuo ajokoneet on sen verran isompia kummiskin. Tää Skorpionikin on kummiskin sellainen melko sirokone kummiskin ulkomitoiltaan. Niin kuin että mä ajattelin, että tällä tilavarustuksella aika leveä, mutta tuo ajokone tuntuu olevan vähintään saman verran, tai jos ei vähän leveämpikin vielä, riippuu mitkä telat sinne on laitettu alle. Sitten kun se on tuo ajokone yleensä sen pari metriä pitempi, niin se vaatii kyllä. Kyllä tuossa ainakin noissa risteyksissä ja käännöksissä, niin tilaa ihan toisella viisikö tää moto. Tää motohan on itse asiassa hyvinkin semmonen lyhyt tota Ponssen mallissa, niin taitaa olla tosi lyhyin hakkuukone. Peaveri on vissiin vaan lyhyempi kuin tämä. Muistaakseni Voxikin on muutama sentti pitempi kone. Tietysti tämä on painoltaan muutama tonnin tuota painavampi kuin esimerkiksi Voxi, mutta tuota, ei se tämmöisellä maastoilla, niin ei tuo hakkuukoneen paino ole mikä ongelma. Eikä se nyt oikeastaan ole suolakas silleen niin ajateltuna, että tää nyt on vähän painavampi kuin esimerkiksi se Voxi justiin. Tässä tää nosturi tässä on hyvin keskellä ja sitten kun tuo levelointi tasaa ton painon tähän niinku suoraan hyvinkin niinku silleen, miten mä nyt sanoisin, eli on hyvin tasapainoinen tää kone, niin. Tähän menee tuolla suolakin väitteen paremmin kuin moni niin sanotusti
perinteisen mallinen, vähän kevyempi konekiipi. Mikäspäin tää nyt menee tää Savo? Päättäis kääntyä vissiin tonne vasempaan vähän. Tässä oli se, joo, tuolla näkyykin nauku, sinnehän sitä olisi lähettävä tonne vasuun. Mistäs kohdalta me nyt pääsin lähtemään? Onko se vaan tästä kylmästi mennyt? Niin se yleensä on, että puuta pois eestä, niin siitähän sitä pääsee sitten sinne niin. Joo. Sitä skorpioni painaa tällä varustuksella niin semmoisen 27,5 tonnia. En nyt ihan tarkkaan muista paljon voksi esimerkiksi painaa, mutta sekin taitaa sen 23-24 tonnia painaa. Tuossa samalla ne telavarustus laitetaan. Ei näissä nyt painossa hirveitä eroa sitten loppupelissä ole. Siiveriä en muista, mutta siinä on jo vähemmän pyöriäkin, niin se ei suola kanna sen paremmin sitäkään sitten, kun tätäkään niin sanotusti, tai boksia. Taitaa se piiverikin painaa sen parikymmentä tonnia, jos ei liiki, siihen laitetaan telat ja ketjut. Joku varmaan mikä ajaa semmoisella koneella, niin tietäisi ehkä paremmin. Tosiaan täällä harvennuksella, kun ei tarvitse tällä motolla niin montaa kertaa ajaa näitä urie ihannetapauksessa yhdellä ajolla selviää, mutta tietysti joutuuhan sitä aina välillä vähän vekslailla, että se ei edes ota kasvu. Varsinkin jos haluaa tehdä noita risuja hyvin tuohon uraalle, niin sitä jos puisi koko ajan vaan tuonne kainaloon mitään puolen, niin ei välttämättä tarvitsisi peruutella juuri ollenkaan, mutta mä nyt yritän ottaa havumattoa tehdä tähän eteen. Sitä on vähän niinku pakko sitten peruutella. Tai toinen vaihtoehto olisi tietysti, että jos yrittäisi tehdä aina joka puusta niin uuden pienen kasan tai sellaisia yhden kahden pöllinkin kasoja, niin sitten se rupeaisi onnistumaan, mutta ei oikein viittisi tehdä sitäkään kiusaa ajokonekuljettajille. Sitten se ajokonehan sitten on tuota, no esimerkiksi tuo 15-10, niin ei se tee nyt ihan hirveen montaa tonnia jäähän tyhjilteen jo tälle motolle, että en ole uskaltanut edes oikeastaan kysyä, että minkä painoinen möhkö se on tyhjilteen, mutta sitten kun siellä laitetaan kuorma päälle, niin oikein pitkää kuitutavaraa tällaista harvennukseltakin saa, niin se on äkkiseltään on jo sitten sen 40 000 kiloa se täyspuka päällä, kun se liikkuu täällä, niin kyllähän se etsii pehmeät kohdat äkkiä, jos joutuu vielä ajamaan monta kertaa samoja uria, niin tuo on vaikee ottaa tuosta kylmää. Saisi koudon vielä poiskin tuota välistä.
Taasta se onnistui. Taas pituus uudestaan. Tuohon voisi heittää vähän risuja. Täällä on aika vaihtelevaa tää maasto. Tätä alkaa joku pieni jontuta tuonne alamäkeen. Hittolainen kun sattuu nää puut olemaan aina silleen, tuntuu että kasvaa nää parhaat puut just sillä kohdalla, mistä haluaisi mennä, mutta sillehän se tietysti monesti on, että siinä on sitä tasaisinta ja paras kasvupohja mitässä, mistä haluaisi koneellakin mennä. Se on laho. Ihme kyllä tuli kuitukin vielä. Kästäis tuo juurinen, kun se on tuollaisessa mättäis. Otetaan se tuohon noin, niin se on vähän tuossa suojana sitten. Ei näyttäisi olevan lahoa. Nyt tuota kasvaa näitä oksia kyllä niin paljon tällä tyveillä, että ei tosiaan meinaa kunnolla nähdä välillä. Se on sellaista väliä. Siitä se ja eteenpäin ajettava, että näkee minkä näköisiä puita täällä on. Joo, viikkoraporttiin nyt tuli tällä kertaa sitten. Kourasta meni filttisylinterin letku puhkes. Ja sitten kun viime perjantaina korjattiin tätä kantokäsittelylaitetta, niin yllätys, nyt reistaa sitten se kantokäsittelyn täyttöpumppu. Että mikä helvetti sen nyt särki sitten. Taas keväällä vasta vaihoa uuva ja maksaa ihan hemmetisti vissiin monta sataa euroa. Tuntuu, että se on taas vähän niinku jumissa, että siellä on kumminkin sulake ehjänä ja sitä kun yrittää laittaa päälle, niin valo syttyy katkaisin ja se vähän niinku naksahtaa, mutta ei lähde pyörimään. En tiedä jaksanko enää edes korjata tälle kauvalle sitä ja kantaa saakeli 30 litra AIV-tonkilla saakeli tai ainutta tonne noja. Eikä tässä nyt ihan älyttömän pitkään tarvis enää tehdä sitä tänä vuonna. Tai mistä sitä tietää. Meidän tapauksessa kun monet on jo nyt sen lopettanut, niin Tai siis toiset on lopettanut, ei niitä nyt monikaan ole vielä vissiin saanut lopettaa, mutta tiedän, että on joku lopettanut jo tuolla länsirannikolla päin. Niin. Joo, varmaan tehdään jouluasta sitä. Siinähän kannasin. Voihan se olla, kun inspiraatio iskee, niin tulee sitten katsottua, mikä siinä on vikana, mutta se on vähän sellaisessa helmossa paikassa mun mielestä se koko pumppu tulla tuolla niin sanotusti tuolla telin lokasuojakaaressa sisällä, niin ei ole mikään kaikista mukavin sitä purkkaa. Otetaanko tuolta nyt jotain? Ei sitä nyt kyllä yleittääkään enää mitään. Tästä se on vaan luimisteltava alas menemään.
nyt on melkein otettava yksi puu välissä, niin otetaan nyt tuo noin. Täällä on jo tosiaan tällainen synkkä kuusikko nähtävästi. Vitsi se katkes. Mä tuosta kuitu poikki ja se saa olla nyt siellä. Kumminkin jää tuon kasaan, minkä olat katkenneena tuonne kasaa asti. Tai pinoa asti niin sanotusti. Menee kasat ja pinot ja sekaasi. Tästä varmaan tulee pistouraa, kun tää on sellainen tosi kapea. Tuolla toisella lajillakin näyttää olevan jonkinlaista kalliota. No, mitäs sieltä otetaan? Otetaan tuo. Siinä näkyy tuo nauhakin nähtävästi haavassa. Otetaan tuo mänty. Meillä vaan tähän nyt tulla liian kapea kohta. Että kun ne nuo puut kasvaa monesti silleen niin justi, että tulee joko vähän naftin paikka, ettei meinaa mahtua koneella ja sitten jos otan tyhjän pois, niin sitten on 6 metrin mukaan. Tässä on nyt just sellainen tilanne, että jos on makuma ottaa toista lailta pois, niin sitten on aika leveä kura. Kyllä tästä nyt onneksi maakki menee. Ei tarvinnut ottaa. Kello on tosiaan alkaa olla melkein 12 ja täällä on pimeitä kuin myyrä persissä. Tai jotain. Se on sellaista nyt tähän vuoden aikaa sitten. Siinä on tommonen vähän isompi haava, saisi vaan sanotettua tuosta pois. Se ettei kaikki puut kaavu ympäriltä. Tuolla on muuten yksi mänty, ei nähnyt äsken tuolta kun oli oksia niin paljon välissä, että aika perstuntumalla sen saa kyllä ottaa tästäkin välistä. Aika pieni kuusikin, en tiedä pitäisikö sekin vielä napata. Nähnyt sitäkään äänestä. Otetaan sekin. Se jää tänne oksuja taakse, niin niitä ei taho älytä. Varmaan ei tulekaan mitään. Se on melkein napattava tuosta poikki, että saadaan tuo koivu tuolta kallion lajalta otettua. Näköhän tuosta kamerastakaan näkyy mitään välillä, kun on oksia edessä niin mukavasti. Napataan tuo koivu tänne samaa kasaa. Aika pieniä keppejä on tällä kohdalla. Tuosta ei tule mitään. Tuo joku taottaa uralta. Noin.
tuo kuusi. Välillä tuntuu, että pitäisi olla jonkinlainen röntgennäkö, että näkistetään tuonne kouralle. Umpilaho 6 sejaa, mutta takanta otetaan tuo pienempi. Sitten, mites tämä haapa? Rojattaisiko tuonne eteenpäin? Sille kohdalle se ura on tehtävä, niin jos siltä nyt jää puuta alle, niin sitten jää. Kummikki uralta otettava pois eestä, niin... No, sehän jäi nätisti siihenkin. Kilin perse. No ei ku uudesta. Koetahan nyt sitä tulla. Pikkasen huonompi puu oli tehdä se. Niin, tästä otetaan vielä tää. Tää nyt tänne toiselle puolikko kertaa on. Ollaan jo menossa. Siellä on kaksi piirrekkäin, otetaan toinen pois. Taempi näyttäisi olevan pienempi. Tolokkua, onko se laho vai ei. Se meni yhdellä 5,5 metrisellä kuidulla. Kyllähän tää nyt teku... Onks tätä kohta... Mites kauan me jätetään hakaan? Puolitoista viikkoa ainakin, niin rupeaa taas pikkuhiljaa jo tympimään tää yksi ja samaa se vuotta kyllä, mutta ei tätä nyt enää kauhean montaa päivää tarvitsisi tehdä, niin tää valmistus. Ehkä maksimissaan 3, jos ei mitään remonttia tule. Tää tarkoittaa sitä, että ensi viikkokin vielä alkuviikko niin on jyryttävä täällä ja... Sitten jos jotain savottaa, kerkee käydä vielä jyrsimässä ja sit alkaakin syyslomaa mulla. Viikon loma. Sellaista suunnitelmia tällä kertaa. Lomaa suunnitelmia en ole tehnyt mitään. Jos sitä jotain kotona puuhais, makais sohvalla kuin härski silli. Silli. Tai jotain. Kyllä puolakin näkyy noita nauhoja tuossa noin. Ja tosiaan kartassakin semmonen kapea kaistone oli tähän merkattu, että
Tuolla varmaan kun tulee eessäpäin näkyy vähän korkeampia kuusen latvoja, niin sinnehän tää varmaan loppuu. Taas nyt noita haapoja. Haapoja parikin kappaletta eessä päin. Tuosta otetaan tuo eestä. Tuosta ottaa tuo isompi pois tuosta välistä ja sitten jääkin tuonne taakse, jää vähän pienempi ja sitten tuossa uramarrassakin pienempi, niin tässä on ihan hyvä nooli. Noin ja tuolta otetaan tuo väli kuusi pois kanssa. Sitten otetaanko näitä haapoja nyt taas. Tuolla onkin hyvä väli kaataa tonne. On keulitettava koura yli siitä mutkasta. Oho, siinähän se lenti kasaan päälle. Ei sitä kyllä kuitua enää saa, mutta nostetaanhan nyt pois siitä kummiskin. Otetaan tuo iso haapa seuraavaksi. Nyt meni ylispuun poistoksi tää hattua. Olisikohan mitään mahdollista tehdä tuolta päin tähän kasaan, niin ei tarvitsi vetää tästä taimien läpi tää koko karvaperset tälle. Hankalahan se on tehdä, kun ei tietysti näe mitä sitä eestä tulee. Taistelu. No ei se katkes. No ei sitä enää tukka. Tällaista ylispuuhakkuuta kun joutuisi tekemään koko päivän, niin saattaisi olla työpäivän melko lyhyt. Lyhyt ja vitutuskerroin sen mukainen niin sanotusti. Ottaa tuokin uralta pois. Sitten tää taitaa loppuakin jo. Siinä on yksi iso haapa vielä ainakin poistettava ja joitakin kuusi. Tuolla on tuota tilaa kaata, niin yritetään kaataa sinne päin. Sinnehän se meni. Siellä on jyrkkä mutka eessä. Kyllä meni noinkin nöyrästi läpi siitä. Joka saakeli haavasta katkesi tää latva tänne kasaan.
No se on sellaista. Onko siellä lahoa? Ei oo. No. Meninkin kiveä tää ketju. Ei leikannut poikki vai mikä se. Mitäs tästä on tehty? Otetaan tuo. Kyllä se ainakin tää puu katkesi vielä. Sitten tuosta otetaan vielä tuo. Ja koska mä sitten on valmis. Olipahan taas tämmönen mielenkiintoinen kanjonin harvennus tuli tähän näin. Siitä oli latva poikki ja ei tästä kyllä tuu mitään, se on niin pieni. Tuolta voi olla, että tulisi vielä joku kuitu. Tai ainakin yksi. Joo, ei sitä nyt enempää sitten otetakaan. Ei tänne nyt ole saada oikein, tässä saada tänne tehtyä kääntöpaikka jos haluaa, mutta nyt tullaan, että tulee iso reikä tänne näin kyllä sitten. Joo, mä teen pistouraan tästä näin. Mut mä teen lopettaa nyt tän kuvaamisen tältä videolta nyt tähän, niin ei muuta kuin hyvää viikonloppua taas, palataan taas